Haluatko uusiksi? En tota, mutta mulla tuli mieleen se vaihtoehto, että pitäisikö tossakin lauseessa lisätä, että se viesti menee myös sepille perille. Joo. Eli periaatteessa just sillä, että sillä tuodaan taas se miksi tässä ollaan. Joo, kyllä. Oot ihan oikeassa. Hyvä. Tämä sepinkin tapauks johtaa vittu. Mä oon kirjoittanut tuohon käsikirjoitukseen voice-overeita meidän ton päähenkilön Alen ajatuksia, mitä se kelaa aina, juttuja, mitä siinä tapahtuu. Ollaan itse asiassa täällä Sivosen Ville meidän leikkaajan luona. Mä kirjoitin niitä ihan tohkeissani. Tekotaiteellinen, jopa vaikea työkaveri. Leikkaaja Sivonen sanoi, että nämä ovat aivan liian pitkiä. Näitä pitää lyhentää. Nyt tehtiin se, mitä niin voitiin tehdä ja katsotaan, jos tästä joskus vielä leffa syntyy. Minä olen ohjaaja, minä olen käsikirjoittaja, minä olen tuottaja. Ei muuta kuin lähettäkää mulle voimahaleja ja rahaa. Perse saatana, vittu mikään mulkku. Älä huutele siellä.